Juuret ja kestävä runko pitävät innostavan, välittävän ja kehittyvän seuratoiminnan elinvoimaisena. Laajasalon palloseuran juuret ovat syvällä Helsingin suurimman saaren maaperässä. Yli 40 vuoden ajan on rauhallisessa tuulessa ylväästi huojuva haltijamänty valvonut paikallisen jalkapallon kehittymistä ja pelaajapolvien varttumista aikuisiksi. Haltijamännyn oksien alla on koettu menestystä, iloa, turhautumista, pettymyksiä ja ennen kaikkea ylpeyttä meidän omasta seurastamme. Sukupolvet vaihtuvat, mutta mänty, saari, LPS ja ylpeys säilyvät. Vuosirenkaiden karttuessa vain muutos on pysyvää ja siinä muutoksessa on mukana myös LPS. Haluamme tehdä paremmin. Haluamme olla kehittyvä, välittävä ja innostunut jalkapalloyhteisö, jolla on toiminnan mahdollistavat olosuhteet. Tulevan strategiakauden aikana rakennamme vakaalle historian pohjalle uusia kerroksia. Nyt oman saaren yhteisen jalkapallokulttuurin edistämistä tehdään laatu keskiössä. Olemme kasvaneet varteenotettavaksi yli 1000 pelaajan helsinkiläiseksi urheiluseuraksi. Nyt on aika keskittyä laatuun. Kuten uljalla männyllä, myös seuratoiminnan pinnan alla on aina syvät ja voimakkaat maasta energiaa imevät juuret. Tulevan strategiakauden aikana meidän juuremme ovat kilpailu, valmennus ja vastuullisuus. Hyvinvoivat juuret ovat elämän edellytys ja olemassaolon mahdollista. Kilpailujuuri korostaa jalkapalloa kilpailuurheiluna. Peli on kilpailu, joka koostuu lukemattomista pienistä osakilpailuista. Meidän ei tule toiminnassamme pelätä kilpailua, vaan ylistää ja edistää kilpailua. Kilpailu on väline kasvattaa ja oppia niin pelin kuin elämänkin lainalaisuuksia. Voimme oppia voitoista ja tappioista. Vaikka kilpailun keskiössä, eivät tulokset ole kuitenkaan itse tarkoitus. Kilpailu on tärkeä oppimisen, kasvattamisen ja ilon väline, jota ei ole syytä peitellä. Vastuullisuusjuuri muistuttaa meitä siitä, että meidän tulee aina tehdä vastuullisimmat mahdolliset valinnat. Vastuullisuutemme kuuluu vastuun aktiivinen ottaminen ja tekojen tekeminen toimintaympäristön eduksi. Vastuullisuuteen kuuluu myös vastuunkanto oman toiminnan sisällä. Haluamme tarjota laadukkaan, turvallisen ja ylpeyttä herättävän polun jokaiselle pelaajalle ja toimijalle, perhefutarista ikiksiin. Vastuullisuutta on tarjota onnistumisen ja ilon mahdollistavat olosuhteet. Valmennusjuuri on jalkapalloseuran toiminnan keskiössä. Valmennusjuuren tulee olla riittävän jykevästi rakentunut lajiosaamiselle unohtamatta pedagogian ja inhimillisen välittämisen sivujuuria. Valmennusjuuri kuivuu ilman peli-iloa ja pelkkä lajiosaaminen lopulta tukahduttaa kehittymisen. Seuran on huolehdittava, että meillä on tietoa siitä, missä valmennus menee ja osaamista tukea valmentajia. Monipuolisen koulutuksen ja osaavien valmentajien kautta valmennusjuuri voi aidosti tukea näkyvää pelaajakehitystä ja oman saaren yhteistä futiskulttuuria. Haltijamänty ja LPS huojuvat Laajasalon muutoksen tuulessa tulevaisuudessakin tukevien juurien ansiosta, vakaina ja merkityksellisinä.